Shalom, rakat sisaret ja veljet. Ja tervetuloa tähän Markku veljen opetuksen Jeesuksen nimessä ja veressä. Tervetuloa Markku ja teidän veli. Kiitos. Että ajattelin vaan, että voi onnitella teille vielä, teitä niin kuin hyvä itsenäisyyspäivä vielä. Että on tosi tärkeää, että eilen kävin tuolla penkulla, oli jalkapallopeli tuolla Pullerin hallissa, että kyllä vähän odotin, että voisi vaikka kuulla, että joku onnitelle toiselle, ei kuulu mitään. Suvi kävi sitten myöhemmin kaupassa ja mä sanoin, että surullista kyllä, että kaikki on aukki, ei ole yhtään juhlaa niin kuin fiilissä. Minkä takia? Mä sanoin Suville, että jos olisi meidän kotimassa, okei, Kosovo oli niin kuin Serbian alle ja Albania oli itsenäinen, mutta me juhlittimme aina Albanian itsenäisyyspäivää, koska me olimme Albanit. Siellä asui 2 miljoonaa. Aina kun oli itsenäisyyspäivä, ihan missä tahansa liikut, aina tervehti, aina onniteltiin. Tänä päivänä täällä ihmiset niin kuin jotenkin tuntuu, että he ei osaa sitä vielä pitää niin kuin tärkeä. Se on vähän niin kuin surullista, että ja ajatellen myös ne kaupat, jos niille 6 päivää Jumala ei siuna, mitä sitä 1 päivää vielä yrittää olla auki, että yritetään saada vielä niin kuin sitä. Vaikea niin kuin ymmärtää, mutta tämä on, niin kuin, tämä on sitä, mitä Herra sanoi, että ihmiset himoitsee niin koko ajan tässä enemmän ja enemmän. Väki väsyjä. No niin, aloitetaan rukoukseen, että Herra saa johdata ja kosketa meitä, joka täällä ollamme ja myös niitä, jotka ei täällä on tullut, että rukoillamme. Kiitos elävä Jumala, että saamme kiitämme ja ylistämme sinua, Herra, että sinä Jeesus, rakas pyhänkin kautta, olet tässä ja tahdot kosketa meitä jokaista. Kiitos Jeesus, että sinä tunnet jokaista täällä, joka on tullut ja niitä, jotka Herra kuuntelevat sinun sanasi, Herra, mitä Markku tänään puhuu. Kiitos Jeesus, rakas, että me saamme avaa sydämet sinulle, Jeesus. Ei me tarvitse aina niin kuin ajattelemaan, onko tämä totta tai ei, vaan saamme luottaa elävän Jumala, että kun me avataan sydämet sinulle, sinä kosketat, Herra. Kiitos Jeesus, että sinä olet parantaja myös tänä ilta elävä Jumala. Herra, jos joku kaipaa ja tarvitsee sitä, Jeesus rakas sinä, että sinä tänään, Herra, ohjentaa kädet ja kosketat ja parannat elävä Jumala. Herra, me uskomme, Herra, että sinä totisesti parannat ja pelastat ja vapautat ihmisiä, Herra, ylistämään ja kiitämään sinua, Herra. Kiitos Jeesus sanasta, mitä sinä Markku olet antanut, Herra, tänä ilta jakaa meidän kanssa, Herra Jeesus. Kiitos elävä Jumala totisesti, että sä siunat Markun ja teidän siellä, missä ne liikkuvat, Herra, ja että ne ovat valmiit, Herra, lähtemään tähän sinun työn, Herra. Kiitos Jeesus, että vaikuta ja kosketa myös laulujen kautta, elävä Jumala, että saamme totisesti sitäkin, Herra, korotamme sinua, Jeesus, rakas. Sitä me pyydetämme Jeesuksen nimessä veressä. Aamen. Suvi, joko se? Vielä ylös yhdessä niin, että voidaan kaikki myöskin elää todeksi tätä saarnan sanomaa tänä iltana ja kokea Jumalan läsnäoloa. Ja kiitos Herra Jeesus siitä, että sä tulet kohtaamaan jokaista paikalla olevaa. Anna jokaisen saada sellainen uskon vaikutus sinulta, että sinä vastaat siihen uskoon. On se sitten sairaus tai haluaa täyttää pyöllä hengellä, haluaa vapautua jostakin. Herra Jeesus, sä voit tehdä ihmeitä ilman määrää. Auta jokaisen kokea täällä näin tänään, että sinun henkesi laskeutuu meidän yllemme ja vapaa virtaus. Tulee vapaa virtaus niin, että siinä uskon hengessä on mahdollista ottaa vastaan terveyttä, vapautta ja myöskin täyttyä sun hengelläsi. Niin, että myöskin hengen lahjat voi toimia täällä Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra, että tulet vapauttamaan kansaasi. Anna omiesi kokea sun läsnäoloasi, Jeesus. Anna omiesi kokea ja todella sydämestään avautua sulle juuri nyt. Kiitos Herra siitä, että avaat meidän silmämme näkemään ja korvat kuulemaan meidän uskon elämässämme jälleen jotakin sellaista uutta, uusia näkökulmia, uusia asioita. Anna avaimia eteenpäin menoa varten. Jeesuksen nimessä. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä.
Jumalan läsnäolon tunteminen. Kuka kaipaa kokea Jumalan läsnäoloa? Kuka ei? Joo. Puhutaan Jumalan läsnäolosta ja puhutaan siitä, että miten me voidaan päästä syvemmälle Jumalan läsnäoloon. Ja onko mahdollista päästä sellaiseen Jumalan läsnäoloon, että sä voisit tuntea hänen läsnäolonsa joka päivä? Onko se mahdollista? Tästä on nyt vähän kysymys tänään. Jumalan henki on kuitenkin kaikkialla, ihan kaikkialla. Ja psalmin kirjoittaa sitä 39 sanookin täällä näin jakeet 7-12, että minne minä voisin mennä, missä ei sinun henkesi olisi? Minne paeta sinun kasvoisi edestä? Jos minä taivaaseen nousisin, niin sinä olet siellä. Jos minä tuonelaan vuoteeni tekisin, niin katso, sinä olet siellä. Jos minä kohaisin aamuruskon siivillä ja asettuisin asumaan meren ääriin, sielläkin sinun oikea kätesi minua taluttaisi, sinun oikea kätesi tarttuisi minuun. Ja jos minä sanoisin, peittäköön minut pimeys ja valo minun ympärilleni tulkoon yöksi, niin ei pimeyskään olisi silloin pimeä, yö valaisisi niin kuin päivä, pimeys olisi niin kuin valo. Tässä me nähdään, tässä on mielenkiintoisia kohtia, miksi joku sanoo, jos minä tuonelaan vuoteeni tekisin. Meillä on erikoisia ajatuksia, mutta me täytyy muistaa myöskin se, että maan sisällä tuonelassa oli vanhan liiton pyhien paratiisi, ja se on muuten siellä vieläkin, se on sieltä mihinkään hävinnyt. Ja siinä voi tulla vähän avaimia tuohon ajatukseen. Miksi joku sanoo, peittäköön minut pimeys ja valo minun ympärilläni tulkoon yöksi? Joillekin voi käydä myöskin näin, ihan käytännössä, jos uskova lankee syntiin, niin pimeys voi peittää. Pimeys voi tulla ja ympäröidä, mutta siltikin, täällä sanotaan, ei pimeyskään olisi sinulle pimeä, yö valaisi niin kuin päivää, pimeys olisi niin kuin valo. Jumala on kaikkialla ja elämän henki pitää yllä jokaisen ihmisen elämää joka hetki. Jokaisen ihmisen omaan tuntoon Jumala vaikuttaa kuitenkin elämän hengen kautta. Te olette kaikki lukenut varmaan Joonan kirjaa. Joonahan yritti paeta Jumalan kasvojen edestä ja oppi, ettei se ole mahdollista. Mutta ajatelkaa siihen aikaan, kun tässäkin Joonan kirja, milloin se onkaan kirjoitettu, joku on sanonut 784 ennen Kristusta, niin Jumala ilmestyi tälle Joonalle ja halusi tehdä hänestä profeetan ja sanoi hänelle, että nouse, mene Niiniveen siihen suureen kaupunkiin ja saarnaa sitä vastaan, sillä heidän pahuutensa on noussut minun kasvoni eteen. Mutta tämä on mielenkiintoinen tämä jae 3. Mutta Joona nousi paetaksensa Tarsiiseen Herran kasvojen edestä ja meni alas Jaafoon ja löysi laivan, joka oli lähtevä Tarsiiseen. Ja hän suoritti laivan maksun, astui siihen mennäkseen heidän kanssaan Tarsiiseen pois Herran kasvojen edestä. Tarsiis tarkoittaa jalokiveä, jota kaupunkia, jonka nimi on Jalokivi. Ja siinä on vähän sellainen viittaus siihen, että Joona ajatteli, että okei, että hän menee enemmänkin kohti maailmaa, mutta tämä mielenkiintoinen ajatus pois Herran kasvojen edestä. Ja niin kuin me nähdään, se on mahdotonta, niin me voidaan lähteä mihinkään Herran kasvojen edestä pois. Toinen näkökulma tähän voisi olla se, että muistatte tämän hetken, kun Kain oli tappanut veljensä Aabelin ja Jumala puhuttelee Kainia ja Kain sanoo Herralle siitä, että syyllisyyteni on suurempi kuin että sen kantaa voisin. Katso, sinä karkoitat minut nyt pois vainiolta, minun täytyy lymytä sinun kasvojesi edestä. Eli Israel on ollut aina niin kuin vanhan liiton aikana maa, jossa on Jumalan kasvot. Se on maa, jossa on Jumalan kasvot ja Jumalan kasvot on ilmestynyt siellä maassa. Ja nyt ystävät, uuden liiton aikana meidän ei tarvitse mennä Israeliin, että me voitaisiin löytää Jumalan läsnäolo tai Jumalan kasvot. Mä tiedän, että on monia semmoisia ihmisiä, jotka on mennyt ja ne ajattelee, että esimerkiksi itkumuurilla, niin siellä voi kokea Jumalan läsnäoloa ja, tai että menee Israeliin. No ehkä joku on niin kokenutkin, mutta se ei ole millään lailla enää sillä tavalla tarpeellista. Kristus asuu meissä.
Ja sen takia me voidaan tuntea Jumalan läsnäolo kaikkialla, mihin me mennään. Nyt luvattu maa tällä hetkellä on sun sydämessäsi, jos sinä olet antanut elämäsi Jeesukselle. Niin täällähän se luvattu maa on silloin. Ja sen takia, että on hyvä muistaa, meillä on aina mahdollisuus päästä Jumalan läsnäoloon. Millä tavalla? Tutkitaan vielä vähän enemmän sitä. Apostolien teoissa Paavali saarnaa ja sanoo tällä tavalla Ateenassa, Apostolien teot 17:26-28. Hän on tehnyt koko ihmissuvun yhdestä ainoasta, alkuteksti lisää tuohon vielä verestä. Se ei ole 38 käännöksessä toi veri, mutta tämä on mielenkiintoinen. Yhdestä ainoasta verestä asumaan kaikkia maanpiiriä ja on säätänyt heille määrätyt ajat ja heidän asumisensa. Tuossa muuten pitäisi olla rajat, eikä ajat. Okei. Että he etsisivät Jumalaa, jos ehkä voisivat hapuilemalla hänet löytää, hänet, joka ei kuitenkaan ole kaukana yhdestäkään meistä, sillä hänessä me liikumme ja olemme, niin kuin myös muutamat teidän runoilijoistanne ovat sanoneet, sillä me olemme hänen sukuansa. Paavali puhuu tässä kreikkalaisille Ateenassa. Eli Jumala on tehnyt koko ihmissuvun yhdestä ainoasta verilinjasta. Verilinja. Ja nyt kun me ollaan uudesti synnytty ja me ollaan Jumalan lapsia, niin meillä on uusi verilinja. Meillä on Jeesuksen verilinja nyt. Meillä ei ole enää tämän ensimmäisen Aadamin verilinja, joka on saastunut verilinja. Meillä on Jeesuksen puhdas verilinja ja sitä kautta me ollaan uuden suvun jäseniä. Sen takia mun mielestä on tärkeää tämä verisana tässä. Mä en tiedä miksi on jätetty pois, mutta se on kuitenkin. Jobin kirjassa vielä täällä, kun mennään Jobin kirjaan lukuun 34, niin täällä on mielenkiintoinen kohta. Haluan lukea sen vielä teille. Tämä nimittäin on Elihun, nuoren miehen puhe, Jobin syyttäjien puheen jälkeen, ja hän puhuu täällä luku 34:14. Mä luen jälkeen 13 asiayhteyden tähden. Kuka on pannut hänet vallitsemaan maata ja kuka on perustanut koko maan piirin? Jos hän, eli Jumala, ajattelisi vain itseään ja palauttaisi luokseen henkensä ja henkäyksensä, niin kaikki liha yhdessä menehtyisi ja ihminen tulisi tomuksi jälleen. Tämä henki ja henkäys, tässä on kaksi eri sanaa. Henki on ruah ja viittaa pyhään henkeen. Nesama on taas elämän henki. Kun Jumala loi Aadamin, hän puolsi Aadamiin elämän hengen. Ja ennen uskoon tulaa, ennen kuin sinä tulit uskoon, niin elämän henki piti sinua elossa. Niin kauan kuin elämän henki ihmissä liikkuu, ihminen on elossa. Mutta sitten kun ihminen tulee uudesti syntyä ja tulee uskoon, niin hän saa vielä Jumalan pyhän hengen, eli ruah. Nämä on vähän eri asioita. Ja pointti on tämä, Jumalan henki on lähellä, Jumalan henki on, niin kuin Paavali sanoi, hän ei ole kaukana yhdestäkään meistä. Eli meidän on mahdollista päästä Jumalan hengen läsnäoloon. Ja mitä enemmän me täytymme hänen hengellään, sitä enemmän me voimme tuntea hänen läsnäolonsa. Seurakunta on paikka, missä Jumalan henki haluaa ilmestyä. Ja seurakunta on paikka, missä Jumala haluaa kohdata omiansa, että hänen omansa tuntisi hänen läsnäolonsa. Apostolien teoissa on kohta täällä luvussa 4, kun apostolit ja alkuseurakunta kokoontuu yhteen. Täällä on Pietari ja Johannes olleet vankilassa ja he pääsevät vapaaksi ja he rukoilevat täällä. Ja rukouksen loppu on tässä, että ojenna kätesi. Tämä oikeastaan jää 29. Nyt Herra, katso heidän uhkauksiaan ja anna palvelijoitesi kaikilla rohkeudella puhua sinun sanasi. Ja ojenna kätesi niin, että sairaat parantuvat ja tunnustekoja ja ihmeitä tapahtuu sinun pyhän poikasi Jeesuksen nimen kautta. Ja kun olivat rukoilleet, vapisi se paikka, jossa olivat koolla,
ja tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyiksi ja puhuivat Jumalan sanaa rohkeasti. Mä väitän, että alkuseurakunta ei olisi uskaltanut todistaa, jos Jumalan henki olisi ollut niin voimakkaasti heidän yllä. Ja mä väitän, että tänä iltanakin, jos kaikki täällä haluaa koko sydämisesti kohdata Jumalan ja haluaa kaikesta sydämestä, että Jumalan voima laskeutuu, niin hän laskeutuu tänne meidän yllemme. Uskotko tämä? Hän varmasti haluaa kohdata. Ja jos haluaa parantua, jos haluaa vapautua, jos jotain vihollisen siteitä, niin ensin täytyisi päästä siihen Jumalan henkeen. Täytyisi päästä Jumalan henkeen. Kyllä Jumala voi joskus ihan nopeasti, kun laskee käden jonkun päälle, niin parantaa. Mutta yleensä, jos haluaa varmasti Jumala koskettaa, niin täytyisi päästä siihen, että saa kokea, että nyt mä oon täynnä Jumalan henkeä. Koska jos sä oot täynnä Jumalan henkeä ja voimaa, niin sä myöskin parannet ja vapaudut silloin. Koska silloin Jumala myös vaikuttaa sen uskon sillä hetkellä. Ja sen takia on niin tärkeää rukoilijankin rukoilla ensin sitä, että ihminen pääsee siihen hengen virtaan. Ja vasta sen jälkeen voi julistaa vapautusta ja parantumista ja näin poispäin. Jumala on aina halunnut elää kansansa keskellä. Aina. Jumala haluaa elää sun kanssasi. Hän haluaa kulkea sun kanssasi. Ja sen takia Pyhän Hengen nimi on Parakleetos, vierelle kutsuttu. Hän on sun puolustaja, hän on sun neuvonantajas. Ja hän haluaa ikään kuin tulla sun sydämestäsi esiin sun vierellesi. Jos sä täytyt Pyhällä Hengellä, niin Pyhä Henki kulkee sinun vierelläsi. Vierelle kutsuttu. Ja sen takia, täälläkin on Sakarian kirjassa toinen luku, jae 10, tämä mielenkiintoinen kohta. Mä luen tässä muutaman jakeen vielä enemmän. Riemuitse ja iloitse, tytär Sion, sillä minä tulen ja asun sinun keskelläsi, sanoo Herra. Ja vielä Sakaria 2:5 sanoo näin. Minä olen oleva, sanoo Herra, tuli muuri Jerusalemin, viittaa siis seurakuntaan sen ympärillä ja kunnia sen keskellä. Eli Jumala haluaa ilmestyä seurakunnassa. Seurakunta on se paikka. Ja se on sääli ja surku, että monet jää yksin ja tavallaan erottautuu seurakunnasta, koska seurakuntayhteydessä on kaikkein suurin voima. Kun uskovat tulee yhteen, te muistatte, yksi teistä ajaa pakoon 1 000 ja 2. 10 000. No niin, sieltä se tuli. 20 000. No kuinka monta sitten, jos on 20? Niin me tiedetään, että siinä on voimaa ja Jumalan hengen voima tuo Jumalan läsnäolon. Ja tämän takia vihollinen tekee kaikkensa näinä aikoina, että saisi erotettua Jumalan kansan, että ihmiset jäisi kotiin. Ihmiset jäisi pois. Ja se on paha asia. Käydään vielä lävitse tässä näin. Mä tuon niin kuin tämän ensimmäisen Johanneksen kirjeen. 3 ryhmää teille. Ja me tutkitaan näitä 3 eri ryhmää, niin katsotaan minkälaisia mahdollisuuksia lapsella, hengellisellä lapsella, vastauskoon tulleella, hengellisellä nuorella ja hengellisellä isällä tai kypsällä uskovalla, minkälaisia mahdollisuuksia heillä on kohdata Jumalaa. Mä luen tämän ensimmäisen Johanneksen kirjan 2. luku. Johannes kirjoittaa näin. Minä kirjoitan teille lapsukaiset. Tämä tarkoittaa teknion, eli pieniä lapsia. Sillä synnit ovat teille anteeksi annetut hänen nimensä tähden. Minä kirjoitan teille isät, sillä te olette oppineet tuntemaan hänet, joka alusta on ollut. Minä kirjoitan teille nuorukaiset, eli paidion. Itse asiassa tässä on neaniskoi-nimitys. Sillä te olette voittaneet sen, joka on paha. Me nähdään, että tässä on 3 ryhmää. Ja nämä 3 ryhmää on tärkeä oivaltaa, koska jokainen meistä joutuu käymään nämä vaiheet lävitse. Vastausko on tullut ja lapsi, ja sitten kasvu nuoreksi ja kasvu kypsyyteen uskossa. Ja kun Johannes kirjoittaa ja viittaa tässä lapsukaisiin, eli teknion pieniin lapsiin,
sillä synnit ovat teille anteeksi annetut hänen nimensä tähden. Eli tämä on se, mitä Jumala odottaa vastauskoon tulleelta ja lapselta, joka on lapsi uskossa. Että ihminen oivaltaa sen, että minä olen nyt uusi luomus Kristuksessa. Vanha on kadonnut ja uusi on siihen tullut. Että mä olen saanut kaikki mun syntini anteeksi. Ongelmana nyt on se, että sielun vihollinen on koko aika lähellä, se on vierellä. Se on monta kertaa myöskin linnoittanut ihmisen mieleen sellaisia uskomuksia. Sä olet syntinen, sä olet kurja, sä olet huono, kukaan ei rakasta sua, kukaan ei välitä susta. Ja ihmisellä pyörii tämmöisiä ajatuksia mielessä koko aika. On vaikea tuntea Jumalan läsnäoloa, eikö vaan? Vaikea tuntea Jumalan läsnäoloa, jos on tommonen ajatusmaailma. Kolossalaiskirja 1.27 kertoo juuri tästä meidän uudesta asemasta. Kristus teissä, tai teidän kanssanne, tai teidän keskuudessanne, kirkkauden toivo. Kirkkaussana on doxa, joka tarkoittaa kunniaa, ylistystä, mielipidettä, tuomioa tai näkökantaa. Eli miten käsittäisit ton jakeen? Kristus teissä, kirkkauden toivo. Siis jumalallinen kirkkaus, jumalallinen läsnäolo tulee silloin, kun sinulla on oikeanlaisia sanasta tulleita mielipiteitä. Jos meidän mielipiteet on tästä maailmasta, me ajatellaan samalla lailla kuin muutkin ihmiset, niin me emme voi tuntea Jumalan läsnäoloa, ei millään. Se on ihan mahdottomuus. Meidän täytyy oppia ajattelemaan niin kuin Raamattu opettaa meitä. Ja jos me opimme ajattelemaan oikein, niin meillä on koko aika Jumalan kirkkauden läsnäolo. Jos me julistamme Jumalalle kunniaa, ylistämme Jumalaa, silloin saat kokea hänen läsnäolonsa, koska kirkkaus lisääntyy silloin sinussa. Silloin sä alat loistamaan jumalallista valoa enemmän. Myöskin tämä kirkkaus doxa tarkoittaa tuomioa. Jos me tuomitsemme itsessämme olevan synnin, ja silloin meitä ei tuomita, sanoo Raamattu. Jos me tuomitsemme itsemme, niin jälleen kirkkaus lisääntyy. Ja jos meillä on oikeanlaisia näkökantoja, eli asenteita, arvoja elämässämme, jälleen kirkkaus lisääntyy ja loistaa meistä. Ja sä saat kokea Jumalan läsnäoloa. Uskon elämän alussa ongelma on se, että asenteet ei ole välttämättä vielä muuttunut. Arvot voi olla vielä ihan sellaisia, ihminen vasta ensimmäisen arvon kokenut siinä, että hei, mä oon tullut uskoon, mä arvostan nyt uskoa elämää, mä arvostan nyt Jeesusta, Jeesus on mun pelastajani, mutta hänellä voi olla kaikki muut asenteet ihan pielessä vielä. Oletteko nähnyt tämmöisiä uskovia? Joo, kyllä me kaikki varmaan ollaan. Ja sen takia ihminen ei vielä voi kokea Jumalan läsnäoloa. Vaikka hän onkin hengessä jo pelastunut, joka yhtyy Herraan, on yksi henki hänen kanssaan. Eli sinun todellinen asemasi Kristuksessa on se, että sinä olet nyt yksi henki Jeesuksen kanssa. Jos sä oot kerran hengessä yhtä Jumalan kanssa, niin silloin sulla on ilman muuta oikeus kokea hänen läsnäolonsa. Ootko samaa mieltä? Olen. Johannes 3.6 Jeesus sanoo näin, joka on lihasta syntynyt on liha, mutta joka on hengestä syntynyt on henki. Te olette kuullut tämän aikaisemminkin ja lukenut sen, mutta mä haluan vielä niin kuin tuoda tätä asiaa ja muistuttaa sen tähden, että kun me synnyttiin tähän maailmaan pienenä lapsina, me olimme liha. Me emme olleet uudesti syntyneitä silloin vielä. Mutta nyt kun me uudesti synnyimme Jumalan lapsiksi, me siirryimme täysin toisen lain alle, pois synnin ja kuoleman lain alta, elämän hengen lain alle, ja nyt me ollaan henki. Tämä on se asia, minkä nämä lapsukaisten pitäisi oppia. Että kun sä olet henki, niin sä olet hengessä täysin vapaa. Sä olet hengessä vanhurskas, sä olet hengessä pyhä, sä olet hengessä puhdas, sä olet hengessä Jumalalle täysin kelpaava. Mutta ei välttämättä lihassa. Liha voi olla vielä hyvin aktiivinen.
vanhat ajatusmallit vielä vaivaa, ajatus on sekavaa ja huomio on maailmassa, huomio on synnissä, vaan vääränlaisia ystäviä ja se saa aikaan sen, että vaikka kokisikin Jumalan läsnäoloa kokouksessa, mutta kun menee sinne väärään porukkaan, niin ne vie sen, ne varastaa sen saatanaan, varastaa sen saman tien. Ja tämä on se ongelma, mitä monet vastauskoon tulleet ja nuoret ja lapsiuskovat joutuvat kokemaan. Eli siinä on syyttäjän ääni. Ihminen ennen uskoon tuloaan, jotkut on saattanut jopa etsiä jostain muista uskonnoista itselleen lohdutusta, ja ne on herkistynyt näihin vieraisiin uskontoihin. Ja nyt kun ne tulee tämän Jeesuksen omiksi ja tulee seurakuntaan, niin siinä voi olla suuria ongelmia kuulla Jumalan ääntä ja saada kokea Jumalan läsnäoloa, koska ne on niin herkistynyt kuuntelemaan saatanan ääntä. Ja tämä on niin kuin ihan sielunhoidollinen ongelma, ja sen takia siinä täytyy herkistyä Jumalan äänen kuulemiseen ja uudella tavalla, ja jollain lailla niin pyytää Jumalalta yhä uudelleen ja uudelleen sitä, että Jumala tukkii korvat sinne vihollisen äänen suuntaan. Tämä samanlainen ongelma ei ole ehkä kaikilla, mutta edelleen nuori uskova voi, jos sä oot ollut esimerkiksi jossakin rakastanut musiikkia, maallista musiikkia, kuuntelet vielä paljon maallista musiikkia, ja sä vietät aikaa maallisen musiikin parissa paljon, menepä hiljentymään sen jälkeen. Sulla on korvamato. Kuka tietää, mikä on korvamato? Joo, se on vaikea hiljentyä, jos jos sä kuuntelet heviä ensin tai jotain muuta vastaavaa, ja menepä hiljentymään sen jälkeen. Et voi hiljentyä sen jälkeen. Tästä on kysymys. Eli Jumala haluaa pikkuhiljaa erottaa maailmasta ja viedä meitä kohti taivaallista musiikkia, taivaallista läsnäoloa. Psalmien kirjassa 32 täällä Daavid kirjoittaa tällä tavalla näin. Autuas eli ylionnellinen tai siunattu se, jonka rikokset ovat anteeksi annetut ja jonka synti on peitetty. Autuas se ihminen, jolle Herra ei lue hänen pahoja tekojaan ja jonka hengessä ei ole vilppiä. Kun minä siitä vaikenin, riutuivat minun luuni jokapäiväisestä valituksestani. Sillä yötä päivää oli sinun kätesi raskaana minun päälläni, minun nesteni kuivui niin kuin kesän helteessä. Minä tunnustin sinulle syntini, eikä peittänyt pahoja tekojani. Minä sanoin, minä tunnustan Herralle rikokseni, ja sinä annoit anteeksi minun syntivelkani. Eli tässä me nähdään se, että jos ihminen elää synnissä, tietoissa synnissä tai heikkoudessa, hän ei pysty tuntemaan Jumalan läsnäoloa. Yksinkertaisesti vaan. Hänen huomionsa on niin maailmassa tai sinä synnissä, ja vihollinen varastaa kaiken sen hyvän, minkä Jumala on antanut. Ja sen takia ihminen ei taas sitten pääse siihen Jumalan hengen läsnäoloon. Eli minkälainen on niin kuin lapsukaisten, pienten lasten tapa kohdata Jumala, niin se tapahtuu alitajuisesti. Niin kuin roomalaiskirja 8.14. Kaikki, jotka on Jumalan lapsia, niin heitä Herran henki kuljettaa. Eli Jumalan henki kuljettaa, kun sä kuljet rukoilleen, mutta välttämättä ei pysty joka päivä pääsemään Jumalan hengen läsnäoloon, paitsi seurakuntayhteydessä. Jos muut tulee ja siunaa, muut vieressä oleva saa elää Jumalan läsnäolossa, niin sä voit päästä saman hengen alle, ja silloin sä voit kokea Jumalan läsnäoloa. Eli kaikessa on kysymys siitä, että on vielä liian paljon sisäistä meteliä. Sisäistä meteliä ei ole purettu pois. Siellä on haavoja, siellä on tunnelukkoja, siellä on mielenlinnakkeita. Mielenlinnakkeita tarkoittaa Jumalan sanan vastaisia ajatusmalleja. Ne on mielenlinnakkeita. Mieli on linnoitettu Jumalan tuntemista vastaan.
eikä ihminen voi silloin tuntea ja kokea Jumalan läsnäoloa. Mutta seurakuntayhteydessä Jumalan henki haluaa opettaa, ja silloin kun seurakuntayhteydessä Jumala opettaa, niin ihminen kuulee, vasta usko on tullutkin, voi kokea ja kuulla Jumalan hengen läsnäolon profetioiden kautta, tiedonsanojen kautta. Ja se on Jumalan tarkoituskin, että vaikka jos ei ihminen itse vielä kuule Jumalan ääntä, niin ihminen kuulee, kun profetoidaan ja kun tulee tiedonsanoja. Ja sen takia armolajan täytyy toimia seurakunnassa. Se on ihan äärimmäisen tärkeää, koska silloin myöskin synti voi paljastua siellä ja ihminen vapautua. Ihminen voi tulla seurakuntayhteyteen, mutta jos hengenlaajat ei toimi, tai jos julistus ei ole profetaalista eikä paljasta syntiä, niin ihminen lähtee ihan yhtä taakotettuna pois seurakunnasta kuin hän on tullutkin. Tarkoitushan on se, kun tullaan seurakuntayhteyteen, että sä voit jättää kuormat tänne, eiks vaan, ja lähtee kevyin mielin pois. Sehän on se tarkoitus. Eikä niin, että kun sä tuut tänne kevyin mielin, niin sä lähdet taakotettuna pois. Näinkin voi käydä. Näinkin voi käydä, jos on oikein lakihenkinen saarnaja, eikä siinä ole yhtään armoa, tai ei ole viisautta, tai ei ole hengen ohjausta, tai vastaavaa. Kaikkea tämmöistä voi tapahtua, ja on tapahtunutkin. Eli Efesolaiskirje sanoo meille tästä juuri niin, että hän antoi muutamat apostoleiksi, toiset profeetoiksi, toiset evankelistoiksi, toiset paimeniksi ja opettajiksi, tehdäkseen pyhät täysin valmiiksi palveluksen työn Kristuksen ruumiin rakentamiseen. Kuunnelkaapa tarkkaan. Kunnes me kaikki pääsemme yhteyteen uskossa ja Jumalan pojan tuntemisessa täyteen miehuuteen, Kristuksen täyden iän määrään, ettemme enää olisi alaikäisiä, jotka ajelehtivat ja joita viskellään kaikissa opintuulissa ja ihmisten arpapelissä eksytyksen kavalissa juonissa. Maapallo on litteä. Tai jotain vastaavaa, juuri tämmöisiä eksytyksiä ja asioita, salaliittoteorioita. Ja nämä on juuri sitä, kun ihmistä viskellään kaikenlaisissa erilaisissa opintuulissa ja ihmisten arvopeleissä ja eksytyksissä. Huomatkaa, tässä oli tärkeitä pointteja. Jumala haluaa antaa muutamat, kasvattaa, erottaa oikein hengelliseen työhön, jotta kaikki pyhät tulisi täysin valmiiksi. Mistä tiedät, että olet täysin valmis uskova? Siitä, että sä haluat palvella. Sä oot täysin valmis palvelemaan ja rakentamaan Kristuksen ruumista. Ja toinen pointti on tämä. Mistä tiedät, että seurakunnassa uskovat on päässyt hengelliseen kypsyyteen? Siitä, että uskovilla on yhteys. Että on yhteys. Jos joku on lapsi, joku on nuori, joku on täysi-ikäinen, niin siellä on vielä paljon erilaisia mielipiteitä, eikö olekin? Jos me ajatellaan, että Jeesus on tie, ja vastausko on tullut on tien alussa, nuoret on tien puolivälissä, kypsät on tien lopussa, niin ne, jotka on kulkenut loppuun saakki, ne tietää, mitä tiellä on, eikö vaan? Mutta lapset ei tiedä vielä, mitä on tiellä. Mutta monta kertaa, niin kun otetaan murrosikäisetkin nuoret tai otetaan pienet lapset, niin monta kertaa ne tietää asiat omasta mielestään paljon paremmin kuin vanhemmat. Kuka on huomannut? Ja aivan samalla lailla on hengellisessä elämässä. Olette nähneet sellaisia henkilöitä, kun ne on tullut uskoon, ne on lukenut Raamatun kerran, ne tietää jo kaiken. Ongelma ei ole siinä, kuinka monta kertaa olet lukenut Raamatun. Kysymys on siitä, kuinka paljon elät todeksi sitä, mitä olet lukenut. Siitähän on kysymys tässä. Ei tiedon määrä ei ratkaise, vaan se, että missä määrin olet antautunut Kristukselle, missä määrin elät tätä pyhää elämää. Ja huomatkaa vielä yksi asia. Kunnes me kaikki pääsemme yhteyteen uskossa ja Jumalan pojan tuntemisessa täyteen miehuuteen Kristuksen täyteyden iän määrään.
Eli siis naisetkin pääsevät täyteen miehuuteen. Ootko pannut merkille tämän? Raamattu on kirja miehistä ja miehille. Miksi? Koska on vain yksi mies, joka on tärkeä tuossa kirjassa. Jeesus. Ja naisetkin ovat saman Kristusruumiin jäseniä. Eli naisienkin pitää kasvaa täyteen miehuuteen. Ja silloin nainen ei ole yhtään vähempiarvoinen kuin mies, jos hän kasvaa. Oikeastaan uskon elämässä ei ole kysymys. Mä tiedän, että tämä ajatus loukkaa monia, mutta mä sanon sen silti. Uskon elämässä monet ajattelevat, että tämä on sukupuolikysymys. Tämä ei ole sukupuolikysymys. Tämä on kasvukysymys. Oletko lapsi, nuori vai kypsä? Siitä on kysymys. Koska nainen voi olla kypsä ja vastauskoon tullut mies, lapsi. Silloin hän on heikompi astia ilman muuta, tämä lapsi, kuin se, joka on kypsä. Hän on vahvempi astia, koska hän on kasvanut täyteen miehuuteen Kristuksessa. Ja tämä on se ongelma, kun monet katsoo ja tulkitsee asiaa niin kuin tavallaan inhimillisestä näkökulmasta, liallisesta näkökulmasta, katsoen sukupuoleen. Ei, meidän pitää katsoa Kristukseen eikä sukupuoleen. Aamen. Kysymys on armoituksesta, kysymys on hengellisestä kasvusta sisälle armoitukseen. Tästä on kysymys. Okei. Elikkä lapsukaiset kokevat Jumalan läsnäolon seurakunnassa. Kyllä lapsukaiset voivat kokea Jumalan läsnäoloa, jos ovat täyttyneet, eli uudesti syntyneet, kastettu Kristukseen, täyttynyt pyhällä hengellä, alkanut tutkimaan Jumalan sanaa, ja jos on kielellä puhumisen lahja vielä, ja puhuu paljon kielillä, niin lapsikin voi täyttyä pyhällä hengellä ja kokea Jumalan läsnäoloa usein. Nyt pointti on tämä. Niin kauan kuin ihmisellä on niitä haavoja, mielen linnakkeita, niin vihollinen pyrkii aina varastamaan sen. Kun ihminen rukoilee, niin vihollinen pyrkii koko ajan varastamaan. Eli ei pääse täysin pysymään siinä. Ja se uskon elämä on tavallaan semmoista vielä, tiedätte sinikäyrän, mennään laaksoon taas huipulla, täytään pyhällä hengellä, se taas mennään laaksoon, kun vihollinen varastaa tuo semmoisia huonoja ajatuksia ja ihminen on tottunut kuuntelemaan niitä syytöksiä. Sitten mennään taas sinne kuoppaan ja taas rukoillaan, soitetaan, voitko rukoilla mun kanssa, niin joo, taas mennään vuoren huipulle ja vau, mä tunnen taas Jumalan läsnäoloa. Sitten tulee taas negatiivisia ajatuksia, mennään taas sinne laaksoon. Onko joku täällä kokenut joskus tämmöistä? Minä ainakin olen. Mä olen ainakin kokenut. Kysymys on siitä, että Jumala haluaa viedä, kasvattaa meitä niin, että meidän uskoelämä on tasaista. Tasaista. Meidän vaellus olisi tasasta. Että vihollinen ei pääsisi varastamaan, kun sä aamulla heräät, niin heti, että Herra on hyvä ja halleluja ja mä ylistän sua Jeesus ja mä en päästä vihollista lähelle. Totta kai mä tiedän, että on olemassa pahoja päiviä, niin kuin Efesolaiskirja 6 sanoo. Ja silloin meidän pitää erityisellä tavalla tehdä vastarintaa, vastustaa perkelettä, niin että se pakenee meistä tai meidän läheltämme, niin kuin se voidaan myös kääntää. Ja sen takia on niin tärkeää, täällä kirjoittaa apostolien teot luku 19 näin. Kun Apollos oli Korintissa, tuli Paavali kuljettuaan läpi ylämaa kuntien Efesoon, tapasi siellä muutamia opetuslapsia. Ja hän sanoi heille, saitteko pyhän hengen silloin, kun te tulitte uskoon? Niin he sanoivat hänelle, emme ole edes kuulleet, että pyhää henkeä on olemassakaan. Eli Johannes Kastajan opetuslapset olivat kuulleet vain Jeesuksesta. Heille ei ollut kukaan opettanut pyhästä hengestä. Pyhästä hengestäkin täytyy opettaa. Se on tosi tärkeää. Tosi tärkeitä nämä hengenlahjojen toiminta. Me oltiin Virossa juuri ja siellä oli ukrainalaisia. Se oli eri puolelta Ukrainaa tulleita. Virossa on tosi paljon ukrainalaisia. Onkohan siellä jopa 70 000. Suomessa on vain kuin 40 000. Siellä on paljon enemmän Virossa kuin täällä Suomessa. Ja sieltä tuli ukrainalaisia perheitä sitten sinne kokoukseen. Siellä oli paljon. Se oli Paidessa, Eestin sydämessä ja oli melkein sali täysi. Ja
sitten tuli pieni ongelma sen yhden ryhmän kohdalla. Nimittäin sillä soitettiin kitaraa ja rumpuja. Eikä ne ollut koskaan ollut semmoisessa kokouksessa, missä on rumpuja ja kitaraa. Ja se oli heille häväistys. Tuli oikein kulttuuriongelma. Ja kuitenkin Raamattu sanoo, että Jumalaa voi ylistää rummuilla. Kyllä Suomessakin on kuulkaa aikaisemmin loukattu ja haitaria sanottu pirun keuhkoiksi. Te olette kuullut. Kun sitä soitettiin tanssilavalla, niin ei sitä saisi semmoista epäpyhää soitinta tuoda seurakunnan keskelle. Mutta tämä on vaan sitä, että kun katsotaan ulkonaisiin asioihin. Haitari voi olla ihan pyhä soiti, jos sitä soittaa pyhä soittaja. Eikö vaan? Se on ihan sama kuin saatat keittiöveitsen. Keittiöveitsi ei ole hyvä eikä paha, mutta henkilö, joka ottaa sen käteensä, voi olla hyvä tai paha. Mutta ihmiset on tottunut tämmöisiin asioihin ja niillä oli semmoinen kulttuuri. No sit se oli vähän ne oli Hersonista, mutta sitten oli yksi kaveri, soitti kitaraa ukrainalainen, soitti taas sitä vähän etelämpää, niin sillä ei ollut mitään ongelmaa soittaa kitaraa. Tässä me nähdään, kuinka käsitykset voi muuttua riippuen siitä, missä uskovien yhteydessä on ollut. Saitteko pyhän hengen silloin, kun te tulitte uskoon? Paavali piti sitä äärimmäisen tärkeänä, jotta ihminen voisi kokea Jumalan läsnäolon. Mä olen ollut semmoisessa opetuksessa täällä Suomessa, jossa on sanottu, että usko ei perustu tuntemukseen. No ei perustukaan. Mutta tuntemukset ja voima vahvistaa sitä myöskin, koska usko tulee kokemuksesta myös. Usko perustuu Jumalan äänen kuulemiseen ja se tulee sanan kautta, mutta kun pyhä henki vahvistaa sen, minkä ihminen on oppinut, niin pyhän hengen läsnäolon voi tuntea. Ja minä väitän, että pitääkin tuntea, koska on hyvin tärkeää se, että rikkinäiset ihmiset, jotka etsii rakkautta. Tänä päivänä ihmisillä on valtavia niin tämmöisiä rakkauden vajetuntemuksia monillakin. Ja ne haluaa kokea Jumalan hengen läsnäoloa. Se on tosi tärkeää, tuo väitän. Apostolien teoissa tässä luvussa vielä. No heidät kastettiin Herran Jeesuksen nimeen. Ja kun Paavali pani kätensä heidän päälleen, tuli heidän päällensä pyhä henki, ja he puhuivat kielillä ja ennustivat. Hei, nämä oli ihan vastauskoon tulleita, ja nämä sanoivat just henkikasteen. Eli kyllä, Jumalan läsnäolon kokeminen seurakunnassa on mahdollista vastauskoon tulleille, ja tähän Jumala haluaisi meitä kaikkia viedä. Mä väitän, että mitä voimakkaammin Jumalan henki toimii seurakunnassa, alkaa vetämään ihmisiä tuolta netin takaa tänne kokousyhteyteen jälleen. Ja se olisi tosi tärkeää. Korona teki paljon pahaa. Korona teki tosi paljon pahaa. Ajatelkaapa esimerkiksi seurakuntayhteydessä Jumalan voima haluaa laskeutua, mutta myöskin Vanhassa testamentissa ja Uudessa testamentissa oli esimerkiksi Elia, profeetta, ja Jumala halusi, että Elisasta tulee hänen seuraajansa. Ensimmäinen kuningasten kirja, luku 19. Täällä on mielenkiintoinen kohta. Olet varmaan tätäkin ajatellut ja pohtinut. Elia lähti sieltä ja kohtasi Elisan Saafatin pojan, kun tämä oli kyntämässä. 12 härkäparia kulki hänen edellä ja hän itse ajoi 12. Kulkiessaan hänen ohitsensa Elia heitti viittansa hänen päällensä. Niin jätti härät riensi Elian jälkeen ja sanoi, salli minun ensin antaa suuta isälleni ja äidilleni ja sitten minä seuraan sinua. Elia sanoi hänelle, mene, mutta tule takaisin, tiedäthän mitä minä olen sinulle tehnyt. Tiedätkö sinä, mitä Elia teki Elialla? Hän heitti viittansa Elisan ylle ja Elisa sai kokea sen valtavan Jumalan voiman, kun tuli hänen yllensä sillä hetkellä. Ja Elisa sai kutsun sillä hetkellä profeetan virkaan. Hän tajusi, että hei, tota voimaa mä haluan oppia tuntemaan. Kun Elialla oli tää viitta yllä, Elia, mä väitän, että Elia eli tämän voiman alla koko ajan. Hän eli koko ajan siinä. Se oli ilmapiiri, missä hän eli. Ja sen takia Jumala haluaa siirtää, ystävä, sinut, meidät,
synnin ja kuoleman lain alta, synnin ja kuoleman ilmapiirin alta, elämän hengen ilmapiiriin. Kun sä oot ihan uudessa ilmapiirissä, se on paratiisi ilmapiiri. Sä voit tuntea sen koko ajan. No milloin tämä mahdollista on koko seurakunnalta? Ainakin silloin, kun on herätyksen henki laskeutuu. Silloin voi tuntea varmasti Jumalan hengen läsnäoloa ihan koko ajan. Mutta se voi tuntea myöskin. Mä väitän, että Elisa tunsi Jumalan hengen läsnäoloa aina, kun hän oli lähellä Eliaa. Opetuslapset, Jeesuksen opetuslapset tunsi Jumalan hengen läsnäoloa aina, kun oli Jeesusta lähellä. Niillä oli koko aika hyvä olla siinä. Paavali valitsi Timoteuksen apupojakseen ja Timoteus oli siinä, niin hän tunsi koko ajan Jumalan läsnäoloa Paavalin voitelussa. Jos jollakin on voitelu ja voima yllä, niin joku tulee siihen lähelle, niin sä tunnet sen voiman, koska sä tulet siihen samaan voimakenttään. Sen takia sä voit auttaa monia, jos Jumalan voima asuu ja lepää sun ylläsi. Okei, mennään nuorukaisiin sitten. Minä olen kirjoittanut teille nuorukaiset, sillä te olette väkevät. Ja Jumalan sana pysyy teissä. Ja te olette voittaneet sen, joka on paha. Huomaatteko, tässä on jo suuri ero nytten lapsukaisiin. Lapsukaisten ei tarvinnut tietää muuta kuin, että mä olen nyt uusi luomus, mä olen henki, mä olen saanut kaikki syntini anteeksi. Mutta nuorukaiselta oletetaan ja odotetaan jo enemmän. Te olette vahvat, te olette väkevät. Te siis tunnette Jumalan läsnäolon jo. Jumalan sana pysyy teissä, te olette voittaneet sen, joka on paha. 1 Johannes 2.27 sanoo näin. Teissä pysyy. Ja nyt tässä puhutaan nuorukaisille, ei lapsille. Nuorukaisille. Teissä pysyy se voitelu, jonka te olette häneltä saaneet. Eli Jeesukselta saanut. Ja te ette ole kenenkään opetuksen tarpeessa, vaan niin kuin hänen voitelunsa opettaa tätä kaikessa, niin se opetus on myös totta, eikä ole valhetta. Ja niin kuin se on opettanut teitä, niin pysykää hänessä. Tätä ei voida sanoa lapsukaisille, kun lapsukaiset, niiden täytyy saada kokea Jumalan läsnäoloa ja opetusta seurakunnassa. Pastorit on ja opettajat on sitä varten, myöskin profeetat ja näin poispäin. Mutta nuorukaiset, kun voitelu opettaa, niin Jumalan sana on alkanut jo pysymään heissä. Mitä tämä tarkoittaa? Jumalan sana, jos se pysyy uskovassa, se tarkoittaa sitä, että sä olet oppinut ajattelemaan Jeesusta, ajattelemaan Jumalan sanaa ja puhumaan järkevästi, puhumaan voitelussa, puhumaan Jeesuksesta, julistamaan Jeesuksen läsnäoloa. Esimerkiksi vihollinen tulee ja syyttää sua, sanoo, että sä et kelpaa. Niin sä alat heti vastustaa, että Jeesuksen nimessä, mä olen Jumalan lapsi, mä kuulun Jeesukselle, mä en ota mitään tuommoista vastaan. Jumalan sana silloin pysyy sussa. Sä pohdit sitä, sä julistat sitä, niin kuin psalmi 1 sanoo täällä näin, että autua se mies, joka ei vailla jumalattomien neuvossa, eikä astu syntisten teitä, eikä istu siellä, missä pilkkaajat istuvat, vaan rakastaa Herran lakia ja tutkiskelee hänen lakiansa päivät ja yöt. Hän on niin kuin istutettu puu vesiojan tykönä, joka antaa hedelmänsä ajallaan. Eli ihminen on juurtunut jo sanaan. Ihminen on juurtunut jo siihen vesiojaan, siihen Jumalan läsnäoloon ja saa kokea Jumalan läsnäoloa joka päivä enemmän ja enemmän. Eli tällainen uskova on oppinut pysymään Kristuksessa. Eli ihminen, joka on oppinut pysymään levossa ja rauhassa, ei rakasta enää meteliä. Hän ei enää rakasta meteliä, hän alkaa niin kuin itse asiassa varomaan meteliä. Nimenomaan korvamadon tähden. Korvamato on se, että sulle jää soimaan joku kappale. Sulla on vaikea hiljentyä silloin. Efesolaiskirjeen 5.18 sanoo näin, että antakaa täyttää itsenne pyhällä hengellä. Eli nuorukaiset on semmoinen ryhmä, että joka päivä antaa täyttää itsensä pyhällä hengellä. Sä täytät pyhällä hengellä, sun henkes on vapaa,
sana avautuu sulle ja sä myöskin kuulet Jumalan äänen, sydämen äänen hiljaisuudessa. Eli kun sä hiljennyt Herran edessä, hiljenny Herran edessä ja odota häntä, niin kuin psalmi 37 ja 7 sanoo, tai psalmi 62 sanoo täällä myöskin nuorukaisille näin. Jumala on yksin, minun sieluni hiljaisuudessa odottaa. Häneltä tulee minulle apu. Häneltä tulee minulle Jeshua. Se sana apu on Jeshua. Ja tiedätte, kuka on Jeshua? Hän on Jeesus. Ja sen takia hiljaisuudessa voi odottaa Jumalaa vain henkilö, jonka haavat on parantunut, jonka mielen linnakkeet on purettu, jonka tunnelukot on avautunut. Silloin sulla ei ole enää sisäistä meteliä, sä olet kaikki purkanut pois. Ja silloin sä voit odottaa Jumalaa hiljaisuudessa. Ja tää on nuorukaisten osuus. He ovat väkeviä ja Jumalan sana pysyy heissä. Ja he ovat voittaneet sen, joka on paha. Mikä? Petollinen on sydän ja paha ilkinen. Kuka taitaa sen tuntea, sanoo Jeremian kirja. Eli se vanha sydän on parannettu sillä tavalla, että on vahvistettu uutta lihasydäntä ja murrettu pois vanha kivisydän. Siellähän Hesekielin kirjassa ja Jeremian kirjassa verrataan kivisydäntä ja lihasydäntä toisiinsa. Eli nuorukainen on jo oppinut sydämessään kuuntelemaan sydämensä ääntä. Mitä sydän puhuu? Ja nuorukainen on oppinut myöskin vastustamaan perkelettä. Jaakob 4.7. Vastustakaa perkelettä, niin se teidän luotanne pakenee. Tai teistä. Molemmat käy siinä. Niin tämä on juuri se. Tämä on nuorukaisen tunnusmerkit. Eli Jumalan hengen läsnäolo tulee nuorukaiselle sanan ilmestymisen kautta. Sana puhuu. Sana puhuu. Ja hengen läsnäolo on siinä hiljaisuudessa, koska kun sä oot täynnä pyhää henkeä, sä oot täynnä rauhaa. Jos sä oot täynnä pyhää henkeä, sä oot täynnä rauhaa, tasapainoa, hiljaisuutta. Ja sä pystyt kuulemaan silloin Jumalan hengen ääni. Nyt tämän saarnan tarkoitus ei ole masentaa ketään, jos sinä koet, että sulla on vielä jotakin meteliä. Tämän saarnan tarkoitus on rohkaista sinua, tavoittele sitä rauhaa, lepoa, tasapainoa. Niin sä pääset semmoiseen onneen, että sä oikeasti voit sanoa, että suomalaiset ei ole maailman onnellisin kansa, vaan Jumalan kansa on maailman onnellista kansaa. Mä naurattiin eilen, kun mä kattelin sen verran Linnan juhlia, kun me tultiin tuolta Virosta ja teillä oli tuo tabletti, siellä joku, kuka siellä nyt heitti, oliko se nyt Mika Aaltola vai kuka siellä oli heitti, että me ollaan maailman onnellisinta kansaa, ei muuten olla. Parisuuden väkivallassa numero ykkönen melkein. Siellä on ihan erilaisia kriteerejä ne käyttää siellä. Kun ne arvioi, että suomalaiset on maailman onnellisin kansa, ne käyttää koulutusta ja terveydenhuoltoa ja sosiaaliturvaa ja näitä tämmöisiä kriteereitä. Ei ollenkaan sitä, että kuinka paljon on ongelmia korvien välissä. Mutta Jumalan kansa on maailman onnellisimpia ihmisiä. Jos me oivalletaan oikein, mikä on meidän asemamme Kristuksessa ja pyrimme kasvamaan ja etenemään tällä tiellä. Tästä on kysymys. Okei. Vielä tämä ajatus. Nuorukaiset viedään erämaahan. Lapsia ei viedä erämaahan. Lapset ovat seurakuntayhteydessä Jumalan läsnäolossa ja kokevat siellä Jumalan läsnäoloa. Ja saavat kokea monet, varmaan teistäkin, kun sä tulit uskoon, niin saitko kokea voimakkaasti Jumalan läsnäoloa? Te tiedätte, mistä mä puhun. Myös minä sain. Ja Jumala antoi kokea siinä, että hei, pyri tähän. Jumala antaa uskonelämän alussa voimakkaita kokemuksia vain siksi, että sulla olisi näky, mihin pyrkiä. Että sä pääsit pysyvästi siihen läsnäoloon. Siitä on kysymys. Ja nuorukaiset Jumala erottaa erämaahan. Minä olen kirjoittanut teille nuorukaiset, olette väkevät. Jumalan sana pysyy teissä, että olette voittaneet, se onkaan paha.
Ensimmäinen kuningasten kirja, tämä sana tuli Elialle. Kun Jumala alkoi kasvattamaan profeetta Eliaa, hän sanoi Elialle näin. Hänelle tuli tämä Herran sana, mene pois täältä, käänny itään päin, kätkeyty Keritin purolle, joka on Jordanin itäpuolella. Sinä saat juoda purosta, minä olen käskenyt kaarneiden elättää sinua siellä. Tässä on monta tärkeää pointtia heti. Ensinnäkin, mene Jordanin itäpuolelle, siis pois luvatusta maasta erämaahan. Koska Jordanin itäpuolella on erämaa. Se ei ollut luvattua maata. Kerit nimi tarkoittaa irti leikattu maailmasta, irti leikattu julkisynnin harjoittamisesta, irti leikattu kaikesta siitä omavoimaisuudesta. Nimittäin Elian piti vain ainoastaan istua paikallaan, kyllähän todennäköisesti sai vähän kävelläkin, ja juoda siitä purosta, ja kaarneet elättivät häntä. Kolmas Mooses 11.15 kertoo, että kaikki kaarnen lajit olivat saastaisia lintuja. Nyt pysähdypä miettimään, ystävä. Jumala pisti saastaisen linnun elättämään profeettaa. Miten tämä voidaan soveltaa tähän aikaan nyt? Eli Jumala voi silloin, kun sinä pääset kasvamaan uskossa, Jumalan henki puhuu sulle, sun sydän puhuu sulle, sana avautuu sulle, niin Jumala voi pistää jumalattomat ihmiset kasvattamaan ja ruokkimaan sinua. Kuinka? Siten, että hän hommaa vieläkin ärsyttävämmän tyypin meidän elämäämme kuin me itse ollaan. Just sillä tavalla. Koska se ihminen tuo sen peilin, mistä täällä viimeksi puhuttiin, se tuo peilin ja se näyttää meille, millaisia me ollaan. Ja sen takia tähän viittaa tämä kaarneet, nämä korpit, jotka elätti Eliaa. Ne toi lihapalan joka päivä. Jumala, kun alkaa kasvattamaan meitä, hän tuo joka päivä meidän elämäämme semmoisia tilanteita, ja ne tilanteet tuo meissä olevan pahuuden esiin, jotta meidän luonne muuttuisi, jotta meidän sydämemme alkaisi muuttumaan, jotta meidän asenne maailma alkaisi muuttumaan. Ja tämä vasta sen jälkeen, kun sieltä on purettu pois ne väärät asenteet ja nämä kaikki sellaiset haavat, mitkä meillä on, niin sitten alkaa tulemaan tämä käytöksen ja luonteen muutos. Hiontaprosessi alkaa meidän elämässämme. Eli ensin Jumala muuttaa asenteet ja arvot, parantaa meidän haavamme, ja sen jälkeen hän alkaa muovata meidän luonnetta ja käytöstä. Ja poistaa meiltä omavoimaisuuden. Eli kaarneet elätti. Jumala pisti pahan palvelemaan hyvää, niin kuin saarnaajan kirja 2.26 sanoo. Okei, mennään sitten vielä tähän viimeiseen ryhmään. Minä olen kirjoittanut teille isät, sillä te olette oppineet tuntemaan hänet, joka alusta on ollut. Eli isät ovat seuranneet sitä Jeesus-tietä alusta sinne ihan loppuun saakka. Paavalikin kirjoitti, että minä olen hyvän juoksun juossut, olen juoksuni päättänyt. Hän juoksi koko matkan, oppi tuntemaan Jeesuksen ja pääsi isän luo. Isät ovat oppineet tuntemaan isän. Eli Jumalan, he ovat oppineet tuntemaan Jeesuksen. Nuorukaiset vielä oppii tuntemaan Jeesusta, koska Jeesus on tie isän luo. Mutta isät ovat oppineet tuntemaan isän. Ja sana on ginosko. Ja ginosko tarkoittaa syvää tuntemusta. Sellaista, että toinen oppii tuntemaan toisen syvällisesti. Ja maan päällä avioliitto miehen ja naisen välillä on lähimpänä tätä vertauskuvaa. Ja sen takia tätä ginoskoa käytetäänkin miehen ja naisen välisestä seksuaalisesta yhteydestä, tätä samaa sanaa käytetään.
Ja tämä on niin kuin tosi tärkeää tässä, että se on syvällinen tuntemus. Ja Paavali sai kokea tätä. Ja Paavalilla oli asetettu lihaan pisti, niin kuin te tiedätte, saatanan enkeli rusikoimaan häntä. Ja Paavali rukoili jopa kolmasti, että Jumala, ota tämä pois. Nyt mä en kestä, tämä on järkyttävää, kun enkeli käy mun kimppuun ja vetää mua turpiin. Niin kuin siellä on näin. Ja, mutta Jumala sanoi, minun armossani on sinulle kyllin, sillä minun voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Ja Paavali joutuu tekemään päätöksen ja sanomaan näin, että sen tähden minä mieluummin kerskaan heikkoudestani, että Kristuksen voima asettuisi minuun asumaan, jotta pääsisin jatkuvaan voimakkaaseen Jumalan läsnäoloon. Minun lihani täytyy olla heikko. Eli tästä on niin kuin kysymys tässä. Eli Jumala sanoo, hei, minun armoni riittää. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että siinä määrin, kun minä annan sulle voimaa tässä tilanteessa, missä olet, sen täytyy riittää. Sun ei tarvitse mennä lääkäriin, sun ei tarvitse etsiä lääkäriä. En mä sano, että nyt muiden uskovien, muut uskovat, ei tarvitse mennä lääkäriin tai näin poispäin. Mä en sano ollenkaan sitä. Mutta Jumala sanoi Paavalille, minun armossani on sinulle kyllin. Eli Paavali tyytyi siihen, että mitä oireita hänellä olikin, niin Jumala hallitsee, Jumala hoitaa, Jumala parantaa. Oikealla hetkellä hän vapauttaa ja sillä selvä. Sitä se tarkoitti. Kysymys oikeasti siitä, että mitä me arvostamme elämässämme kaikkein eniten? Arvostammeko me Jumalan läsnäoloa, Jumalan sanaa vai jotain muuta läsnäoloa? Hebrealaiskirja 11.5. Uskon kautta otettiin Enok pois näkemättä kuolemaa, eikä häntä enää ollut, koska Jumala oli ottanut hänet pois. Sillä ennen pois ottamistaan hän oli sanonut todistuksen, että hän oli otollinen Jumalalle. Hän vaelsi Herran yhteydessä 300 vuotta. Mietiä 300 vuotta. Se on muuten pitkä aika. 300 vuotta Jumalan kanssa ja hän kasvoi hengessä siihen pisteeseen, että Jumala sanoi, okei, toi on täysin valmis lähtemään. Se on niin kyllästynyt tämä elämä, ottaa se pois. Mä väitän, että Eenok sai kokea Jumalan läsnäoloa jatkuvasti. Okei. Tehdään yhteenveto vielä. Miten voidaan kiteyttää Jumalan läsnäolo lasten, nuorten ja kypsien uskovien välillä? Jumalan henki ohjaa lasta alitajuisesti, koska hän ei kuule vielä Jumalan ääntä. Sitten nuorien kohdalla Jumala puhuu sydämeen. Jumala puhuu sydämeen ja alkaa avaamaan sanaa ja puhuu sydämeen. Välillä tulee ajatuksia sydämeen. Mutta mitä tekee Jumala täysikäisen uskovan kohdalla? Se on jatkuvaa ajatuksen tasolla tapahtuvaa keskustelua Jumalan kanssa. Siihen Jumala haluaa viedä jokaisen uskovan. Että pystyt pääsemään niin syvään yhteyteen Jumalan kanssa, että pystyt keskustelemaan hänen kanssaan ajatustasolla. Koska taivaassa kaikki pystyy siihen, eikö vaan? Oletko samaa mieltä? Perillä kaikki keskustelee Pyhän Hengen kanssa ajatustasolla. Mutta me voimme kasvaa tämän elämän aikana jo sellaiselle tasolle, että meillä on ajatustasolla jatkuvaa keskusteluyhteyttä Jumalan kanssa. Silloin kun me ollaan täynnä Pyhää Henkeä ja kypsä uskova on oppinut elämään tasaista elämää. Hän on erottautunut synnistä. Hän ei enää ole omavoimainen. Hänen sydämensä on parannettu. Hänen uusi identiteettinsä on rakennettu Jumalan sanan avulla. Ja sen takia hänellä on uusi sisäinen vastaanotin sydämessään, että hän pystyy kuulemaan Jumalan äänen. Sanalla rakennetaan siihen henkeen se vastaanotin, että sä pystyt kuulemaan Jumalan äänen. Se on Jumalan teko, mutta se on myöskin yhteistyötä Jumalan kanssa. Eli loppukaneettina voidaan sanoa, että vastauskoon tullut on Jumalan lapsi. Kaikki Jumalan lapsia, mekin ollaan Jumalan lapsia, mutta sitten tulee seuraava vaihe, on opetuslapsi.
Ja kolmas vaihe on Jumalan ystävyys. Muistatteko kuka oli Raamatussa, ketä sanottiin Jumalan ystäväksi? Abraham. Aivan. Abraham, ja siellä oli myöskin, kun hän teki liiton, oliko se nyt filistealaisten kanssa, niin siellä oli 7 kaivon semmoinen liitto. Ja se viittaa Jumalan 7 henkeen, että Abrahamin sydän oli niin valmistettu, että Jumalan 7 henkeä pääsi vapaasti virtaamaan hänen kauttaan. Siis 7 henkeä, mitä se tarkoittaa? Viisauden henki, ymmärryksen henki, neuvon henki ja Herran henki, voiman henki, tiedon henki ja Herran pelon henki. Kun nämä kaikki pääsee virtaan meidän kautta vapaasti koko aika, sä pystyt keskustelemaan silloin Jumalan kanssa joka päivä. Mutta se, että pystyy keskustelemaan Jumalan kanssa, niin tarkoittaa sitä, että me emme enää keskustele saatanan kanssa. Emmekä synnin kanssa, emmekä maailman kanssa niin paljon, että me osataan niin kuin miettiä ja harkita eri tilanteissa asioita. Okei. Jos joku haluaa kommentoida opetusta tai sulla on jotain kysyttävää tai kommentoitavaa, niin voidaan lyhyesti keskustella kyllä tässä. Mä ollaan tässä. Ja menemme ensin ristin luo. Käymme ristin kautta kaikkein pyhimpään, alttarin kautta armoistumin eteen. Ja jos on joku sellainen asia, joka painaa, sulla jotain tunnelukkoja, jotain haavoja, jos on jotakin sellaisia tekijöitä, joita sä haluaisit purkaa pois, niin pura ne pois nytten. Heitäkää kaikki murheenne Herran päälle, hän pitää teistä huolen. Sä heität ne murheet pois, niin sä saat automaattisesti Jumalan läsnäolon tilalle. Eli kun sä sen häpeän tai sen syyllisyyden tai ne synnit sä heität Jeesuksen päälle, niin saatat Jeesuksen syyttömyyden ja kunnian ja läsnäolon itsesi päälle. Herra Jeesus, kiitos siitä, että me saamme puhdistautua tässä sinun pyhien kasvojen edessä ja me ylistämme ja kiitämme sinua. Että me saamme kuulua joukkoon, johon kuuluu maailman onnellisimmat ihmiset. Meillä on näky, meillä on tulevaisuus, meillä on ikuinen elämä ja sen takia me olemme maailman onnellisimpia ihmisiä. Auta meitä, Herra, arvostamaan tätä uutta elämää sillä tavalla, että me käytämme aikamme oikein. Kiitos, Herra, siitä, että näytä jokaiselle tällä hetkellä, missä tievaiheessa, missä vaiheessa hän on, niin että hän tietää, mikä vaihe on seuraava vaihe, mihin pyrkiä. Meillä tulee olla näky ja tieto siitä, mihin pyrkiä seuraavaksi. Mä haluan siunata joka ikistä täällä olevaa ja tämän myöskin opetuksen katselijaa ja kuuntelijaa, että Jeesus antakoon sulle näyn siitä, mikä on sinun asemasi, näyn siitä, mihin sinä pyrit elämässäsi, näyn siitä myöskin, mihin me ollaan menossa ja mikä on se päämäärä ja mikä on se lopullinen voitto. Kiitos, Herra Jeesus, siitä, että tulette täytä pyhällä hengelläsi omiasi, jokaista verellä pestyä astiaa. Täytä, Herra, juuri nyt. Anna omiesi kokea tällä hetkellä, että joo, kyllä, minä olen Jumalan rakkauden kohde. Minä olen tärkeä. Minä olen Jumalan lapsi. Minun elämäni ei ole enää turha, koska mä elän sen Kristukselle. Halleluja. Kiitos, Jeesus. Ja ystävä, jos sulla on asioita, jotka painaa, jos vihollinen syyttää jostakin, niin siirrä edelleen sitä pois. Näe Jeesus ristiin naulittuna edessäsi ja siirrä sitä kuormaa hänen päällensä, jotta sinä voisit lähteä kevyellä sydämellä täältä pois. Jotta sinun ei tarvitsisi lähteä kuormitettuna Jeesuksen nimessä. Vaan todella pura sydämesi ja täytä tyhjiä tiloja ei uskovan sydämessä ole. Vaan siellä, jos sinä purat pois murheen, niin tulee Jumalan ilo tilalle, tulee Jumalan rauha tilalle, tulee rakkaus tilalle, halleluja. Kiitos Jeesus siitä, että tulet kohtaamaan meitä kaikkia ja kosketa omiasi. Anna Herra voimavaikutuksia laskeutua meidän yllemme juuri nyt. Puhutaan, ystävät, kielillä vähän aikaa, hetken aikaa, sen tähden, että sydämen lähde avautuisi, yksinkertaisesti siksi, vähän aikaa. Shedelende karalama siedele teisholo koodalama siedele teisho varalama siis.
Ja jos sulla ei ole kielellä puhumisen lahjaa, niin uskon kautta ala puhumaan meidän kanssamme. Pyhä Henki, nostakoon sanat sinun huulillesi. Pyhä Henki, antakoon sanojen tulla esiin sinun suustasi juuri nyt. Jeesuksen nimessä. Shedelele karalamassia. Kun sä puhut kielillä, kielellä puhuva rakentaa itseään, sanoo ensimmäinen korintolaiskirje. Kielillä puhuva saa kokea Jumalan läsnäoloa. Shedelele karalamassia, deleteisolo koralamassia. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, täytät omiesi hengelläsi juuri nyt. Täytä omiesi rauhalla juuri nyt. Täytä omiesi läsnäolollasi juuri nyt. Anna omiesi kokea tällä hetkellä, että minä olen Jumalan rakkauden kohde. Anna omiesi kokea tällä hetkellä, että minä olen tärkeä. Täällä on nimittäin henkilö, henki sanoo mulle, että täällä on henkilö, joka kokee alamittaisuutta. Sä koet alamittaisuutta, sä koet sitä, että sä et välttämättä kuulu joukkoon. Herra haluaa rohkaista sinua. Hän haluaa sanoa sulle, että kyllä, sinä kuulut tänne, kun sinä olet antanut elämäsi minulle, sanoo Jeesus. Ja minä haluan, että sinä pääset kohoamaan hengessä, nousemaan korkeammalle. Nouse korkeammalle rukouksessa. Älä katso maata kohti. Nosta katseesi kohti vuoria. Minä nostan katseeni vuoria kohti. Mistä tulee minulle apu? Apu tulee minulle Herralta, joka on tehnyt taivaan ja maan, sanoo psalmien kirja. Ja Herra, kiitos siitä, että annat omiesi täyttyä tällä hetkellä. Täyttyä sinun hengelläsi tällä hetkellä. Ja kun sä pääset siihen virtaan, niin sä voit ottaa terveyttä vastaan, sä voit ottaa vapautta vastaan, ja sä voit ottaa Jumalalta viisautta vastaan. Sherelele tenduko senne varalla korjaralla korelele haralla tai sorolo korjaralla massi. Harelele tei sorolo korjaralla massi, harelele tei sovalla korjaralla massi. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, mulle sanottiin sanat, että aika lukko. Harelele indukoa senne varalla massi. Kiitos Jeesus, ylistys Jeesus. Halleluja. Sherelele karalla massi, harelele tei sovalla. Täällä on henkilö. Ja kun sä katsot peiliä, kun sä katsot tavallista peiliä, fyysistä peiliä, ja kun sä katsot Raamatun peiliä, niin sinä näet itsestäsi väärän kuvan. Sä näet itsestäsi väärän kuvan, ja sä kaivelet itsestäsi asioita, joita siellä ei välttämättä ole. Ja sen takia Herra haluaa, että sinä kiinnittäisit katseesi Kristukseen. Ja Herra sanoo sulle näin. Jos sinä katsot minua, sanoo Jeesus, niin silloin sinä näet itsesi oikeassa valossa. Ja silloin totuus tulee esiin sinulle, sinun sydämestäsi, sinun mieleesi. Sinun tulee katsoa minua, ei itseäsi. Sinun tulee katsoa minua, eikä pimeyttä. Halleluja. Sherelende karalamassi, halleluja. Kiitos Jeesus. Menee terveeksi kevään voittelua jonkun lantion alueelle. Sulla on lantion alueella jonkunnäköistä ongelmaa Jeesuksen nimessä. Jos osuu tiedonsanat kohdalleen, niin ala ylistämään Jeesusta. Ala ylistämään Jeesusta ja uskon kautta voit ottaa vastaan silloin sitä terveyttä, mitä hän haluaa sulle antaa. Ja Jeesuksen nimessä säryt ja kivut väistyköön. Väistyköön säryt ja kivut juuri nyt. Ja kun sä ylistät ja kiität Jumalaa ja henki lähtee virtaamaan, niin säryt ja kivut väistyy. Ne väistyy. Halleluja. Kiitos Jeesus. Ja väistyköön sairauden vallat ja voimat uskovien yltä täältä ja ympäriltä. Väistyköön Jeesuksen nimessä ja tulkoon terveys. Tulkoon terveys sijaan. Kiitos Jeesus. Halleluja. Shadeleele korelende karalamassi, edelete isorvo korjaralamassi. Varele teisho lolo korjaralla massi, edelle teisho varalla korjaralla massi, edelle teisho varalla massi.